Meu. Aí que é velho. Kokonaan pihalle ja vähän XP. Okei. Kuvitella Vellu, mitä sä kuulet Lohjalla joka päivä. Tässä on aamupala, onko se maksanut tän? Yks tappo. Okay. Kuka toi oli vielä? Se on mun kaveri. Kaks tappo, kolme tappo, neljä tappo. Ei! Oi, mä sain final kirjaimiin, jumalauta. Kato, neljä yhteen kirjaimiin. Ah. Ei ku kolme. You're the man.
No nyt tuli vaan. Ei kun... Mutta niin... No niin, joo. Mä pääsin autoon. Mikä liikun? Mikana on polta kumppaa. Joo, joku työkaveri siitä kans sanoi, että oli lukenut, että niillä on tarvitse. Töihin ja kaksi, no 5 tai 10 kilsaa takaisin. Niinkin, mutta on todennut, että on se vähän enemmän silti. Ja mulla on kuitenkin vaihtoehto myöskin ihan lyhyttä matkaa. Mulla ei ole mitään muistikuvaa tosta. Mä vaan mietin, mikä tää tärisee vittu. Mis mun vaan? Mulla tulee ongelma tilanne, mä oon vaan sille. Se on ihan hyvä. En mä ees katso karttaa silleen. Täällä oli mimikki ja joku juttu. Täällä ei niin vittu. Mä olin täällä huoneessa aiemmin. Sit mä löysin semmosen myöhemmin jostain chestistä muualta täältä alueelta. Ja mä ajattelin, että mun pitää mennä takas sinne, missä se oli mun. Joo. Niin tossa on se pontti.
Yes! Yes, mä muistin oikein! Yes! Mä vaan... Hyvä, että... Ala. On paska biisi Vellun mielestä. Yellow Claw, ihan hyvä biisi on. Mitä? Vihaan sitä artistia. Waterloo! No. Vittu mä rakastan tätä varrettia, ootko mä sanonut koskaan? Mä vihaan Viroa. Ei se mitään, mäkin ryppäsin puoli 7 asti, joten... Viimeinen kuva oli silloin. Ai sillä on kaksi naamaa, mä luulin, että sillä olisi toinen päivä. Mitä vittu on vai? Kato perkele. Mä liikun estreen. Ready for delivery. Assault drone standing by. Here's my chance. Mä osaan ajatella yli siitä silleen, että... Niin mäkin on. Vaikka jos mä syön simppeliä ruokaa, niin mä ajattelen vaan, että oho. Ehkä. Toivottavasti ei. Sit jos ei oo hyvä ammatinvaihtoa, niin ei sinne mitään. Ei. Ei mitä vittua! Joo. Niin, toi kyllä kuulosti aika semmoselta samalta. Joo.
Mä en nyt... Ei vittu oota tilannetta. Mä oon otettu joku auto, mutta... Oho, vittu saatana. Enemmän. Niin ei oo niinku mitään järkeä. Voin tollaset, ettei tajuta. Toi peli on rikki, joten varovasti sen. Kato mopo. Vähän semmoista sorsimista saattaa välillä tapahtua. Otti mun varretin, tapoin se ei. Eikö niin, mehän puhuttiin tästä joo. Siellä on kaikki, come on! Mitä vittua? Mitä musta tuntuu, että se oli 12 000? Aitaa. No, hätä. Korkeintaan saa tyypit spawnillensa. Mut ei kai sen pitää hyviä.